Taito numero 1. Ennätyksen yrittäjän on heitettävä 3 sahalla yhtä aikaa. Sääntö numero 2. Sahat on käynnistettävä ennen ennätyksen tekemistä. 3. Sahojen terien on oltava terävä. 4. Terien on pyörittävä ennätysyrityksen aikana. 5. Kaikki heitot tulee suuntautua oikeasta kädestä vasempaan käteen tai vasemmasta kädestä oikeaan käteen, niin sanotun normaalin 3 esineen heittoratan. Vasemmasta vasempaan käteen ja oikeasta oikein käteen heitto ovat kiellettyjä. Sääntö 6. Todistajan tulee hylätä ennätyksen yrittäjä, joka ottaa kiinni 2 sahaa samaan käteen samaan aikaan ennätyksen aikana lukuun ottamatta tempun lopetusta. 7. Ennätyksen aloittamishetkestä ja sen päättymishetkeen tulee ottaa ajanottokellolla tarkka aika, ajanottaja, ja heitot on laskettava. 8. Ennätysyritys loppuu, kun 1 sahoista tippuu tai se heitetään turvamatolle tarkoituksella. 9. Ennätysyritys tulee tapahtua merkityllä tai nauhoitetulla alueella. 10. Ennätysyrityksen epäonnistuttua ennätystä voi yrittää uudestaan. Teriä ei ole tylsätetty, ne on terävät. Yeah. Vielä epävirallisen tiedon mukaan.